Oikein hyvää pelaajakatsoa, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelaan Poppy Playtimein Chapter 2. Tossa vähän aikaa sitten pelattiin The Poppy Playtime 1 läpi, saatiin se hienosti siitä läpi se. Ja nyt teen sitten 2 vuoro ja unohdin tehdä tässä videossa aloituksen, niin teen nyt sen. Ei mun mitään muuta sanottavaa ole, kun nauttikaa tästä videosta. Ja muistakaa tykätä ja subscribea. Kiitos! Mutta muuten tämä Mommy Longlegs tulee sun kimppuun. Chapter 1 tossa läpi, tossa on sitä vähän aikaa. En tiedä paljon tästä, kun mä en tiedä koska tää tulee ulos tämä osuus, niin... Mutta aloitetaan Mommy Longlegsista. Katsotaan mitä tästä tapahtuu. With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the Kuka sanoo time? mulle wake up? Joku sanoo mulle wake up. Taas. Aha. Mä näin jonkun naaman tossa. Wake up. Sure. Joo, no niin, siinä oli pikkuhiljainen hetki kaikille Mommy Longlegsin työntekijöille ja Daddy Longlegsille totta kai. Täällä on vähän riahoto. Onko täällä joku muutto ollut menossa? Huggy wuggy. Siinähän se on iloisena. Yritti tappaa mua. Lähellä kävi. Varmaan ajaa mun jotkut perskarvat siinä. Mut joo. Elliot Ludwig. Haloo? Saanko mä palkankorotuksen? Nope. Siellä oli siinä Huggy Wuggylta ja mä palkankorotuksen. Okei. Shut up! Toi tosi creepy toi keep going. Okei, kai me sit mennään. Ja sit ketään ei sitten ei saa tuoda ketään ulos. Yes, sir. Huggy Wuggy taas. Anteeksi. Se on mä syönyt Hessu Hopon taas. Se on syönyt Hessu Hopon pitäisi. Ei. Joo. Kiitos. Welcome. Kiva. Kiva ääni. Huggy Wuggy. Candy Cat. Nonni. No toi on. Mikä toi on? Pick up Daisy. Joku collectible. Okei, joku tankotanssia. Oho, sorry. Nyt tuli vähän pidempi päivä. Tehdään. Mitä? Sorry. I didn't mean to scare you. Joo. Trying to get the power back on. Here. Pitääks tää tähän? Handle with care. We're waiting. Miksi se katsoo vaan noin? Aha. Kai se otti sen. Kiitos. I should be able to follow you through the fence. This way. No mä katson nopeettaan yhden tän mun parhaimman video. Saatan.
fuck! Ui. Kato, paukkurmestari. Haloo? Mä katson, löytyykö niitä työntekijöitä täältä. Ei, katsotko mitä siellä on? Mitäs? Treasures. Moi, mitäs? Hei. Listen, I'm going to need you to trust me. En mä halua luottaa suhun. Pitääks mä oikeesti mennä tuohon vitsin pimeeseen kouluun? Eiks täällä on kaikki muut kiinni? Onks tää katos jotain? No, mä voisit mennä tonne mukaan. Huip. Mä olin Elliot Ludwig. Mitäs täällä? Onks täällä jotain? Ei. Otas. Gotcha, bitch! Mitä? Gotcha, bitch! What? Bruh. Sinä nouset sieltä. Entäs mä mennään sitten toiselle puolelle tekemään se. Joo, kyllä mä tain, I got this. Luottakaa tekijään. Easy. Ihan easy. Sainko helpoin? Ihan helppo. Mitäs täällä on? Täällä on kyllä... Pitäis kutsua putkimies. Täällä on aika rikkiset putkit. Join! Hei! Mitä? Ei! Mun käsi! Mommy Longlegs. Mä oon Daddy Longlegs. Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train coat. Mikä tyhmä. How is that fun? Niin just. Instead, why don't we make a game out of it? Gay. The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all 3 games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Puppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to musical memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides. Still alive. Mä ajattelin, mitä mä nyt teen täällä vitsin letkulla. Meen kasteleen jonkun puutarhakukat. Mikä tuolla? Tuolla onko tommonen? Mikä tossa? Clone. Mä otan lisää. Nice. Bonzo miele. I know when your birthday is. June 28th. Tosi kaukana, mutta joo. Ihana. Mennään louhimaan. Onks täällä Mommy Longlegs? Onks täällä Daddy Longlegs? Mikäs tossa on? Tossa on joku teippi. Vähän vielä lähemmäs jo tarpeeksi. Okei, 10 sekuntia. Sen jälkeen se menee pois. Tää lähtee. Okei. Thank you. Kato, lottonumeroita. Mitäs täältä tulee? Täällä on 17.
Hei, siellä on niinku, siellä on yksi vaihtoehto. Siellä on large, medium, small, no paint. Mitä mitä paskaa? Mikä? Tossa on joka. Tossakö tommonen? Paljon mulla näitä oikeesti löytyy, herra jestas. 21. Haluun. En tätä vähän liian rajulta. Keskimmäinen. Ja oliko se sitten... No, oho, noin ja tossa noin. Easy. No, entäs mitä tehdään? Injury. Bruh. Aha. Kusetusta. Okei. Tähän ei näytä yhtään karmemmalta. Mitä vittuja pitää tehdä? Playtime. Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. What's the time? Dead time. Oh, isn't it amazing? Saatana. Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been Hey! such a long time since he's been able Ei oo ruokaa eikä. to cheer, Ei, nyt on ilta. eat. Sulla on kyllä kivat hampaat, onko myöntää? Onko se vähän That's the dinner bell. Good hammaslääkäri? Hammaslääkäri täällä paikalla. Ai niin, nyt se alkaakin, joo. Opetetaan vitsailua. Red. Red, yellow, Red, yellow. red, yellow, red, Red, yellow, red. red, yellow, red, green, Red, yellow, red, green. red, yellow, red, green, red, Red. Bonzo ei tarvi niinku oikeesti. yellow, Yellow. yellow, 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 yellow. yellow, yellow, red, Yellow, yellow, red. red, Yellow, yellow, red, blue, red. yellow, yellow, red, blue, red, violet, Mitä violet? Yellow, yellow, red, blue, red, violet. Ei tollasta saa tehdä joku vitsi toinen väri. Orange, yellow. yellow, red, Orange, yellow, red. yellow, red, white, White! Tossa. yellow, red, white, red, Orange, yellow, right. Se oli red. yellow, red, white, red, Orange, yellow, red, white, red. yellow, red, white, red, green, Good. Tää ei oo yhtään kivaa, tää ei oo yhtään kivaa. round 4, blue, Blue. blue, J, Mikä blue? Mikä J? Missä täällä on mukaan J? Tossa. Mitä vitsi? Heart! Sure. blue, J, heart, J, Mikä? J. R. J. Blue J. R. Type.
Ei perse. Forest J. Bye. Blue J or JJ. Ei. Bonzo, anna mulle jotain. Ois. Okei. Kiva. J Heart Violet by Red. Onks tää normaali? Onks tää joku bugi? Red by next. Red G. Ravenous Circle. Mellow Violet. White J. Massive. Haluan Elsan tänne. Smiley face. Miten toi? Mitä tapahtuu? It broke. Voi ei. For doing such a splendid job, Mommy has decided to Mitä Bonzo lähti? part of the Mihin Bonzo lähti? Onks mun takana? Onko kuollut? Look up. Take it. Mikä? Sure. Jee! Päästään tää on joku alennus johonkin tonne Korkeasaareen. It's okay though. Mommy knows other ways to Ei. Tää mikä OnlyFans. Ei, miksi tämmöstä? Miksi tämmöstä? Danger, do not enter, no. Voinko mä ottaa kilvin mukaan? Se tohon, noin. Easy. Onks toi tuuli? Onks se Mami long legs? Oh no! Anyway. I don't joke. Click once for the question. Click again for the punchline. Okei. What do you call a dino with one eye? What? Do you think he saw us? Kuinka monta hessuhopoa on oikein syönyt? Mut joo, ei mitään. Tää on tämmöistä työmieshommaa. Tämä on, joo. Missä sulla on se? Oikea puoli. Kai se on noin, sit tosta tonne. Noin. Easy. Easy. Okei, täällä on joku tämmönen tossa. Tohon kai pitäis saada. Okei. Aha, lähtee tästä. Okei. Sitten mennään tänne. Ja... Ja... Gotcha, bitch! Kyllä se tosta tonne mahtuis. Vaikka mä nyt en näe, kun mulla on tää hieno valmetta. Onks se tälleen? Joo. Nyt tosta pitää. Joo. Okei. No ei tää nyt niin vaikea olla. Lisää flickerin laittiin. No niin, täällä tulee kauhua. Okei. Paljon mulla on noita vitsin. Puuttuu nää 4. Okei. Mistäkö mä ne saan? No minä. Super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Joo, semmosella tappavalla tavalla. No niin, tämähän... Ai... Onks tää sitä, mitä mä luulen? Okei. Welcome to Whack-A-Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. Sure. A dual palm, Ei. that's all. Good luck. Tää on tämmönen. Ei. The toys in Jos this game used to have Voit sä lopettaa tonne? so they could be pulled back when they got too close to the children. Have fun. Oh fuck.
Me pois. Me pois. Me pois. Hyvä kun mä näen tonne johonkin joihinkin paikkaan. Me pois, me pois. Enkä pois. Ai vitsin stressaavaa kuule hei. Me pois. Enkä pois. Me pois. Me pois. Me pois. Me pois. Me pois. Me pois. Pois. Me pois. Me pois. Pois. Me pois. Mitä ihan perseestä. Nyt on vaan liikotet 2 yhtä. Ei. Nyt on vaan liikaa. Mitä mä... Vitsi toi oli stressaavaa. No niin on daddykin. Se vaan eikin sanonut mulle sitä toi daddy longlegsi. Missä se muuten on se daddy longlegs? Mä oon tavata se. Onko siinä jotain niinku muita ongelmia kuin se maidon hakeminen vai mitä? It's never too late to change your mind. No kyllä se oikeastaan on. Mä haluan tätä helvettiin. Tai no en kyllä sinnekään, tää varmaan on se paikka jos, mutta mä haluan tätä pois. Kato. Kisimisi. Jaa, Mä en pysy tosta niinku mihinkään. Mennään tällä. Wihiu. Click the button to feed me candy. Okei. Nom nom. Feed me more. Sure. Nom nom nom. More candy. Ootko ihan varma? Onko se nyt kaikki päivä tänään? Okei. Okay, no more candy. Vähän pitää vielä syödä kaikki päivä vielä. Nom nom. I said no more. Vähän vielä ekstra kannattaa. 2. Vielä. Click the button to feed Se candy. Minpä sen tuon? Mitä Mä tapoin sut! Tai no se laatikko tappoi mut. Mitä vittua? Mitä sä oot elos? Eiku se on eri. Kissimissi, eiks jos se? Joo, mä oon kaunis, tien. Voinko sä avata sen, kun säkin oot niin kaunis ja me ollaan kauniita, niin... Meistä tuli hyvä pari. Me ollaan varmaan Tinderissä nähty tästä. Don't give me that look. That look is too sweet. Hei, ota! Meidän treffit! Hei! Mennään! Kaveri! Mikä tässä on? Tässä on joku teippi. Häh? Jacksepticeye. Kato! Sekin ei voi sitä peliä. Oh, not at all, sir. That's what I like to hear. So, Marcus, what happened? You see, I was heading home for the day when my A-Pars realised that I left me bloody wallet in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the innovation wing gate. So what'd you do, Marcus? Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way. And? Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own. Had me scared stiff. I thought I was the only one there. So I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was doddering about the bloody hallway. Thing? You're sure it wasn't a person? Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs. Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by. Look, it wasn't people, alright? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human. Who've
told about this? Besides me, obviously. Just you, sir. Obviously. Okay. I'll have security skim the cameras and take a look. What? There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it! You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Actually, grab me a coffee, will you? Actually, never mind. Get out of my sight. Absectikaa. Mä en nyt tiedä, miten se lausutaan, mutta niinku sinne päin. No joo, ihan kiva, että hänkin pääsi tähän peliin. Ja hän on oikeesti hyvä opettajakin. Sitten onko se toinen tähän? Jep. Tuu Barry. Tuu Barry. Barry, tuu. Hyvä. Mennäänpä Barry. Sinne missä Thomas veturi on. Saatin yksi vaunuista. Joka menee Hogwartsiin. Let's go! Mä matkaa. Sano, onks tää Voldemorttia tai jotain? Tuo ihan on tommosia pieniä niitä, mitä mä vihaan just. Ja vielä viimeinen peli. Sitten päästään lähtemään. Tai nyt te. Aha, kaksinkäisin pidän jostain muusta kuin juomista. Sitten tää on taas nyt Scooby-Doon. Mitäs me tällä? Tosta tohon. Tosta tonne ja... Pitää mä ottaa toi tosta. Aha, pitää. Aika... Easy. Easy. Tää oli helpoin. Tää oli varmaan helpoin tähän mennessä. Mitäs nyt? Mitäs mä oikeesti mennä takaisin? Jaa. Welcome to Statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. You may move again once the lights turn back off. The lovable PJ Pugapillar will follow you. Lovable? You, your test. Hyi saat. That's all. Good luck. No moi! Toivottavasti sulla on vähän muuta tekemistä. Älä nuole please mua, mä en halua sulta enää mitään. It was always so sad to see the kids go. They called me mommy because I was the closest thing they ever had to one. Tää on ehkä ikävin tähän mennessä. Toi pitää kattoo mua, että joo mä nuolen sua ja nyt mä syön sen jälkeen, jos mä syön sut. Hei! Okei. Let's go. Tää ei oo tosi kiva, on tosi kiva toi tappu. Mene. Okei, mä en katso taakse. Let's go. Hypätään vaan tänne. Okei. Ihanaa kun se niinku kattoo vielä sulle, että mä jäätelö siellä. Liikkua jäätelö. Hyi vittu. Mene! Nyt pitää sitten mennä! Ei se tulee tuolta! Se tulee! Let's go! Mennään jo! Mene! Ihana tämmönen tapsutteleva ääni totta, joka takaa tulee, niin se on tosi ihana. Mä täsmään kato taakseni. Hyi. Mennään nyt. Mene! Se tulee tuolta. Mä haluan olla mikään matomatalan ystävä. Se tulee!
Mene! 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 Noniin, mistä täältä? Noniin, tänne, mistä tänne? Tuossa onko viippimään sinne? Ja täällä. Bye, Mä lähden, mun tulee pois. Ai saata. Ei, mä en kyllä ottaa sun pinkistä ihan mistään sormesta kiinni. En mä nyt viitty, mä pelottaa liikaa. Oska! Lähdetään pois aika perkele. Aika nopeasti kyllä, kiitos. Koska mä en tykkää ton mamin niinku äänestä. Pitäis pistää nurkkaa häpeämään tommoset nyt. Kai, onks tää nyt oikein? Mä en oo ihan varma, kun mä vaan rämpäsin nappaloita. Pitääkö mun mennä niin... Ah. Mä ajattelin, että tää on kuin Mario Maker, mä voin hypätä tosta alas vaan. Vitsi, tää on ollut kyllä tosi hyvä tähän asti tää peli. Niinku tosi stressaa oikeesti. Onko se toi? Aha, tää on oikeastaan se tää oikeastaan se uudestaan, voi. Saatiin. Noniin. Smurfi. Järvi. Enkä yitä ketään ne on sinne oikein pistänyt. Sitten vaan ihanaa kun täällä niinku kuulostaa ihan työmaalta, mut mami on silleen, että joo, mutta se on tuolla tekemässä sen työtä, sit sen kanssa mennään sinne. Mä en edes tiedä tuleeko se niinku, kyllä se mä oon jossain vaiheessa vielä tulee varmaan. Näin. Miksi tää on aukannut? Ja tosta... Wow. Noniin, päästäänpä eteenpäin. No niin, eikö vaan... Bruh. Bruh. Hei, mä löysin uuden bugin tästä pelistä. En mä tonne kyllä viitti mennä. No, kai me sit mennään. Tämähän näyttää tosi kiva, että hei, joku on roskannut. Ai. Oi saatan! Joo. Joo. Sulla on kyllä kauniit silmät. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Mihin mä meen? Mä en edes tiedä yhtä mihin mä meen. Tuossa on toi likkitung, pistävesi. Äkkää mennään hei. Pakoon täältä mami. Tossa on tommonen. Onko siellä lisää? Päästäänkö me täältä pois jo? No, ei tiedä.
Staff only. No, mähän on staffi. Pelinyt 2 kättä vaan. Kokeillaan väri. Punainen, sininen, ei vihreä ja keltainen. Kato, mä sain sen auki. Ihan easy. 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 Noin niin. Easy. Mitä vittua? Nyt ei saa sitten hei hätiköidä. Mihin mä menen? Ovi. Nope. Tää on lukittu. What? Toimiks toi oikees? Mä jäin tynnyreen taakse piiloon. Onks sä turvas? Ahaa! Täällä olisi ollut paljon semmoinen vaihtoehto, mut... Ei mitään, onks tää... Kato, täällä olisi ollut nää värit. Joo, okei. Mut meni sieltä täppärästi oikein. En nyt kun ne liipauta, onko niin läpi vielä? Siis mä otan oikein. Mä en tiedä yhtään mitä mä teen. Onks täällä ketä? Kato. Mikäs täällä? Hello! Please repair ASAP. No tätä on vähän 10 vuotta jäljessä, mutta kyllä se kai sitten toteutuu. Ei vitsi tätä mammia. Mä menisin tänne vitsi. Pistää tulla mestat palamaan. Mä olin ihan mä kuolen. Täällä on ihan täällä on joku Spider-Man käynyt joku tappelu sen kanssa. Mitä vittu? Joo. Kiva, minne? Ovi auki. Ovi. Mitä paskaa? Ei! Yes. Ei tolleen saa tehdä, mami. Vitsi. Okei, sä tulit sit semmosella tahjalla sieltä. Äänet on tosi täysillä, mutta mä voin myös hiljentää niitä. Let's go. Oi. Ovi. Go. Tänne siis, tänne. Go. Mene nyt ihan oikeesti, mene. Se huutaa sulle se mami. Älä huuda mulle mami. Mihin sitten? Up. Ei. Oikeesti. Se tulee tuolta. Ei se. Oi saakeli, tuli pehä. Minä, tossa tommonen. Okei, älä tuu. Mami. Ei. Okei, tommonen vielä. Okei, päästiinkö tää läpi nyt? Toinen talo on kiinni. Noniin, eikö vaan let's go. Jes, tää päästy mä peli. Mitä? Ovi auki, hei mami. Ja daddy ja kaikki muut eksit. Äkkiä. Mitä? Ai. En mä tehnyt mitään.
Ihanaa kirskamehua. Läpy? Sure. Joo, pidä hyvänäs. Joo, se on sitten kirskamehuna tällä hetkellä, et juo vaan ihan rauhassa. Did you kill her? No mä teen sit kirskamehu. 3, 2, 4, 1. Yes. Sitten eikö vaan Hana? Hana! Kaksin käsi. Eikö toiho? Mä voin tehdä talleenkin. Ihan mulla on tämmönen oma radio, mä voin kuunnella vaikka jotain hyviä biisejä. Joo, se oli hyvä biisi. Mutta onks tää muuten mukana tää Poppy? No kiitos. It was at this moment that he knew. He fucked up. En mä nyt ihan niin perfekti oo. I've never met anyone like you. Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What if... Poppy? Poppy? Poppy! Missä nyt lähti oikeesti? Siis oikeesti se vaan jätti mut tänne. Siis kuolenko mä nyt tai jotain? Hei! Apujoukkoja, hei! Apujoukkoja, kiitos. Hei! Eiks mennä vähän liian lujaa? Voisiko joku auttaa mua? Täällä on apu, hälytys. Joo, delete, mä haluan deletoida, delete. No mä yritän. Tosta. Nonni. Vielä ihmisen kerran shoot. Ai, Tuomas veturi. Ai. Mä putosin jonnekin raiteelle. Nice. Mitäs sitten? Playcare. No niin. Seuraava jakso siis on tulossa täältä. Ja se oli siinä. Kyllä oli hyvä peli, pakko kyllä sanoa. Oli tosi hyvä peli. Siinä oli paljon noita niin kuin jumpscareja, mistä mä tykkäsin. Esimerkiksi mä sain ainoastaan Bonzolta ja totta kai Mamilta. Mä vähän hätäilin liikaa. Ja sitten mä en saanut tosta niinku mitään noista niinku Haggy-Waggysta en saanut mitään, kun mä olin nämä niin hyvä sisään ja Statuesissakin. Mä olin liian hyvä. Ja toivottavasti sitten pelataan Chapter 3 sitten kanssa teidän kanssa. Enemmän kauhupelejä, jos haluatte, pistäkää tykkäystä. Thank you for playing. Thank you for creating the game. Ja se on tässä. Ei mitään muuta katsottu. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja nähdään ensi videossa. Sois moi moi! It all began in the fateful year of 19... 19 what? 1981? 1980? 90 what? It
sä voi ottaa cliffhangeri mulle?